Niin ei ryökäle lähetä tyhjintä. Ei lähetä. Joo, vakuuttava peräkärri. Siis jos mulla olisi aikaa, niin kyllä mä paremman tekisin. Niin, millisellä laikalla? Selvä asia, polveen vastaan. Miksi et sä ajaa tuolla? Ei se myyty! Ei voi olla. Kohta on yksi ongelma vähemmän maailmassa. Niin joo. Tai tupla määrä, kun Mauno rupee soittelemaan sieltä, että no nyt tää ei toimi! Mä otin 40 lujempaa entry nyt. Joo, mutta se huomasi. Joo, se varmaan huomasi. Sitä otin vähän kulmaakin sinne. Joo. Meillä on varhainen aamu Varhainen aamu, joo. ja trailerin hakureissu Jope-lääkärin kanssa. Niin onkin. Pesanteenia. Ääni on aika mennyt. Joo. Ja kello on, onko se 6? Se on 6. Se on 5:57. Kello on 6, niin mä luulen, että tästä kun mennään vähän päivää eteenpäin, niin Ei oo paljon ei enemmän. tuo enempää ainakaan. Vähän on lenssu. Lenssukaan. Joo, ei mitään. Mihin me mennään? Mennään Turun traileritukkuun hakemaan Rajan ja Jameesin. Kunnon raikku. Joo, kunnon raikku. Joo. Ei siinä sen kummempaa. Ei siinä oikeastaan sen kummempaa. Täällä on tommonen, se on joku 400 kilometriä tuonne alaspäin. Kyllä. Ja 651 651 pommin varmalla. pommin varmalla ripperillä liikenteessä. On tää aikaisemminkin mennyt kilometrejä, että ei pitäisi kyllä olla Tää siitäkin. on melkein 300 000 jo kerran. Kyllä. Ei mitään. Katsotaan. Mä tuon mikki ihan lähelle, kun mulla lähtee justiin tää ääni. Niin Mä voin tulla tähän mä oon huutanut kaikille asiakkaille, että Joo, ränkkää sitä suunnanvaihinta ja käytä päävirran pois. joo. Onko kattonut vikakoodit? Tuolla se näkyy. Kyllä se näkyy. Turun traileritukku. Mä tiesin tasan tarkkaan missä tää on, kun mä kävin. Sä tiesit missä se on. Kävinkö mä syksyllä täällä varmaan? Ei kyllä. Joskus joo. Mä ajoin tästä tieteellä. Katsotaan. Onpa siellä pojilla kärryjä. Joo, ja nyt jo tulit hakee. Niin en tiennyt, että tuu. Katsotaanko täällä mitä täällä on. Täällä on veneen traileria, päällekkäisiä trailereita. On kaikkia kärryjä. Onko tuo trailerin traileri? Se on tripla traileri. Tripla traileria löytyy. Traileria, raikkua. Ja tällä puolella on kuomuja. Niin joo. Tai pulkkia. Pulkkia. Tää toisinpäin. Täällä Täällä on myös... ne antaa rahoituksen. Mä arvasin, että saa rahoituksella. No, kyllä pitää saada. Raikku. No miten tuommoinen rattori? Ei mä tuommoista. Ois kyllä nätti mökillä tuommoinen. Mökillä. Ajetaan tuossa meidän railerin kyytiin. Niin samallahan se tuli. Kato, no bullshit. Just best trailers. Missä lukee niin? No siinä. Siinä kunnossa. trailerissa, joo. On kyllä. On täällä on kärryjä. Täällä on kenttä täynnä kärryjä. Oh. On kuomu, kapellikärryä, veneenraileria. On vaikka ja Kyllä mitä. täällä käy. Oi, kato, tuossa on tuommoinen Devoni. Tuo on hieno. Se on kyllä aika hieno. Ei mitään, me mennään nyt. Ui, kato kuinka pitkä tää on. Sillä on sulla hyvä hakeinen liimapuplaki. Joo. Tuli ne Sprinterin katollakin. Tuli joo. Hei, myymälä. Käydään kahtomaan. Käydään kahtumassa. Käydään tuolla sisällä kahtoa, jos meille myy joku raileri. Mehän tultiin aika kauas kotua. Joo, tultiin. Niin ei ryökäle lähetä tyhjintä. Ei lähetä. Käydään kahtoa. Joo. Kato, myymälä auki. Onko auki? Ovi on auki. Se oli jo ravollaan valaa. Oli joo. Mutta on korkea kynnys. On täällä Elviskin, eikö Blues Brothers vai ketkä nää on?
tulee sanomista meinessä. Ja se on ehjä joka paikasta. Mitä sä sanot kärrystä? No onhan tuo nyt vakuuttava peräkärri. Vakuuttava peräkärri. Siis jos mulla olisi aikaa, niin kyllä mä paremman tekisin. Niin, Se nyt on millisellä laikalla? Selvä asia, polveen vasten, mutta kun ei ole aikaa. niin. Siellä on sähköhydraulinen kippi, Joo. sähkövinssi, Siinä on aika mukavat herkut. siinä on peruutuskamera. Ja se varmaan tulee aika mukavasti perässä, olettaisin. No me pannaan se heti testiin. Niin on. Se, käännytään sitten ennen Närpiötä takaisin, jos tuntuu siltä. Joo, jos yhtään vatkaa tai puistaa tai Kyllä, kulutus joo, on se joo. yli puolella litralla 651, niin Joo. Takaisin tulee. Takaisin tulee, joo. sitten voit poistaa muistikortilta tämä videoklippi. Joo. Ja sijaluempia. Sun pitää tulla vielä Vielä tarvii kuometri. suoraan. Teemu, Meidän sehän hommat sikseen. Meillä tuli tuliko ensimmäinen haaste? Tuli. Haaste ja sitten erimielisyydet. Ei me keretty kauan olla tässä. Meinas menee ihan pystypaineksi. Joo, Mulla on tuolla 7-napainen auton päässä. joo. Niin nämä on pöhölöt laittanut 13-napaisen tuohon. Ja se on semmonen vasta lailla kieltää. Tää kärry ei oo varmaan ikään käynyt semmoisen auton perässä, missä on 7-napainen. No sekin on kyllä. Sille mä lähinnä nauroin. Eikä tiedä kuuluuko se edes semmoisen perään. Niin. Ei siinä, onhan tää hieno auto. No. Joo. Aika kaukaa pitää. Pitää, joo. Joo, vielä. Vasemmalla ei pala. Mä voin kertoa, että ei oo trailerissa vika. Toimiko vili? Joo, Se on jo. joo. Onko ensimmäinen kärry? Ei mulla on ikinä tämmönen raiderissa. Jos edes siis mä en oo ikään kuullut, Joo. kun joku menee kattoo takavaloja ja Joo. mä käännän valot päälle. Et sieltä kuuluu mitään takaa. Sen jälkeen kun mä oon kääntänyt valot. Ei ikinä. Toki kuuluu, jos mä oottelen sen 60 sekuntia. Joo. Ei täällä ole, laita ne valot päälle. Ne on ollut jo 60 sekuntia. En oo ikään kuullut. Vilkut toimii. Se toinen oli pimeänä, mutta No hyvä, että se on. mä veikkaisin, että ei oo trailerissa vika. Ei oo. Kyllä se on, kun loppuvuonna palauttaa, niin voi olla taattu, että ei niin yksikään valo palaa. Se on ihan siis meidän tyylistä, ei siellä mikään toimi enää. Kyllä ne toimii. Johot on teipattu yhteen. Robertti tekee ikuisen liiton. Niin tekee. Se itse asiassa Robert justiin mun trailerin korjas, niin mutta se teki myös semmonen meidän tyylisen siitä, että se laittoi jakorasia ja sinne laittoi joku 3 metriä ylimääräistä johtoa, että voi ajaa paskaksi ja sitten muuta kun vetää sieltä lisää. Niin. Uutta tilalle. Jojo-malli. Terve. Ei käännytty takas kärryn kanssa. Ei, kyllä se on tullut vähän niinku vahingossa siellä perässä. Raikku. Se on tullut hyvin perässä. Kyllä se on tullut. Ei oo vielä minun laakerin päällekään 651, vaikka sitä on pelattu koko ajan. Mutta et saa kutosta uskalla laittaa. Voi mä lähetän oikein herkuttelemaan. Älä Menee helke. vaan niin matalle nuo kierrokset, kun on aavikko perällä. Se on yksi ylämäki ja laakerit päällekin. Tää kulkee ykkösellä 90. Voit siitä laskea ja sen jälkeen on vielä 5 pykälää. Että tää menee varmaan laskennallisesti 300. Joo. Tää on niin hirviä harvalla perällä. Joo. Mutta hyvin Brian ja Messi tulee perässä. Joo. Ei siinä eikä milleskin. Me katsotaan. Palataan paremmilla. Miten sä Jope sanoo? En tiedä. Palataan asiaan ensi viikolla. Saatan mies senkin tehdä. Meidän senkin. Ei mitään. Saada yksi Garverdigal. Hoituu. Tehdäänkö tästä? Tehdään tästä. Polariautosta. Eikö tästä ensin esittely? Tuliko Groghyllu? Vähänkö se on taitava? Ai se ei oo Groghyllu. Ei oo.
Ja toimitusjohtaja noin taitava. Nyt pitää ruveta miettiä jotain ihan oikeata ammattia, niin kuin toimitusjohtaja. Joo. Tän takia se on toimitusjohtaja. Se menee väärään paikkaan, kato nyt sitä. No ei nääkään oo. Ei tässä oo linjaa. Ei se tekee kaikki, se löytää peilissä. Kato, sun tehnyt. Millä sä oot tehnyt? Kirveellä nää reijät. Joo, mä purin ne. Purin. Mut joo. Joka on vertical, siellähän se autoraportti ei siis WinCodella tää rekkorilla. Esimerkkejä. Ja BSR pitää käyttää. Ei käytä. Ei. Black Smoke. Black Smoke koodi. Näin. Joo. Audi RS5. 4,2 litrainen. 444 heppanen. On ankara peli. Koupe. Huonot car vertical pistit. 50/100. Vahingottu 4 kertaa. Kuvia on ja huonoksi on mennyt. Onko tää nyt vielä... Se on kamera. Se on oikeesti, se on vielä leivottu kuntoon. Mutta joo, hei, kannattaa käyttää car verticalia, että ei tuu tämmösiä ikäviä juttuja vastaan. Näin. Näin. Me ruvetaan seurustelemaan nyt Hugon kaa. No Käytä niin. koodia Black Smoke, 20 alennusta siellä. Kiitos. Kiitos. Miehen autossa huomioon. Pysyykö se herkästi siellä alueella menolla vai mistä nyt on rangaistusta tuolla? Ei voi itse ratkaista ja kestää. Nyt kivellä. Joo. Niin, mutta eihän millään pysty sillä rajoitteella pitämään mitään. Ei, kyllä sä pystyt ihan osaavasti. Vähän kyllä lukeelle joutuu laittaa pitkäksi. Miksi et sä ajaa tuolla? Ei se myyty. Ei voi olla. Maunolle. Aivan. Kyllä. Jännä nähdä. Oho. Tässä on olla helppo auto ajaa. Tuleeko ikävä tästä autosta? Tulee. Mä sitä sain ihan viime metreillä vielä ruuvata tähän moottoriin siihen. Vähän taas jännittää, että toimiiko se. Ehkäpä. Joo. Tuntumaan. Mitä? Vähän tuntumaan, että miltä se tuntuu tuo auto. Joo. Pitkiä vetoja, huolestuttavan pitkiä vetoja. Vedon lopettaa nyt viimeistään. Joo. Aivan viimeistään. Ei kannata mennä. Joo. Onko muuten ok, jos on kilo? On. Kään siellä allekin. Tai siis sä tyhjäkäyttä. Niin kyllä joo, tyhjäkäyttä. Miten se kuuluu mennä sinne vappaaliin? Pitääkö tuolta painaa? Joo, pitäis. Joo.
Miten kävi meille? No, souva joo. Ja souva joo murheet. Siellä kato yleensä ei paljon pulttitsekkiä tehdä. Ei nyt oikeesti olla niin negatiivisia, mutta se on tavallaan realiteetti siinä, kun käydään jossakin vaan vähän suttailemassa, ei oo niin justiin. Sitten yleensä sen seurauksena on jotain irti. No niin. Mikä oli irti nyt sitten? Alatukivarreen, alapallon pultti. Tunne Kierrerikki. olka-akseliin, niin se on pyörinyt auki ja sitten kun se on viimeisellä milleillä, niin paskonut kierteet. Oh. Haetaan kierretappia, korjataan kierre ja uusi pultti, ei siinä. Sillä lailla sen isompaa. Joo. Tikusta tuo öljypaine mikä. Joka tämä muutenkin tuota, että maasta kieltä. Tää on tuolla 3 vuotta. Siellä on vettä. Joo, kyllä se on jostakin lentänyt vesikin. Kun mennään sinne isoon kulmaan, niin tää on mun mielestä jotenkin... Mutta ei se sitten taas tuossa kun paiskas tulemaan tänne, niin se tuntuu taas ihan hyvältä, mutta... Joo. Mutta ehkä se kuuluu olla tunnut. Ei, kun sun pitää sanoa. Joo, totta kai, mutta ei nyt voi, että mä puolivetoa ajan tuossa. Niin. Mistä tuo vesi on tullut tänne? En tiedä, mutta sehän höyrysi tuolla silleen. No voihan siellä, onko siellä ollut... Onko pakkasrotku tullut irti? Älä käänty. Siis onko tää vettä? On. Mistä se vesi tulee? Kato palaa, se on näksää tonne, että onko sillä öljy. Riippuu päästä, tulee taivaalta tai joesta. Sulla on se tikku. Anastella. Sillä vielä. Tässä vaan tilavuus on niin iso, että vaikka tuolla ei säiliössä yhtään, niin täällä on vielä aika paljon. Mieti vähän, soita jos tulee mieleen. Joo. Kello on 5:30. Onko tuolla ahtoputkissa, mikä tuo väri oikein on? Tuo kahto. Siellä on oikein siellä sun reunassa, siellä kullerin puolella paksummasti. Täällä on tämmönen... Veikkaisin, että kannentiivisten vika. Sekoitettu. Mä luulen, koska se... Lakritsijätskiä tuli. Niinkö? Ei tuu tällä vesivialla ajettu, kato siellä. Siinä oli jotain kummeja. Ricky. Joo, se vika on tuossa. Onko vikopumppu sama kans? 639. Siis se ei se ole korimallista kiinni, vaan moottorimallista. Niin.
On se sama. Se pitää olla vaan tuolla kiinnityksellä tuo. Ota. Terve. Sano nyt. Tiedätkö mistä näitä saa? En tiedä. Trodolta. Ja Aivan. Alavalla. Nää ei maksa mitään siellä. Ei. Ei. Ja meidän koodilla. Black Smoke 26. Saa alennusta näistäkin. Jos tilaa yli 100. Tätä ei varmasti maksaa 100. Ei näitä pitää tilata muovikassillinen. Okei. Niin. Ja sitten tulee ilmaisen toimituksen. Ilmaiset toimituskulut. Ja sitten tarkistutaan myös, että se sopii sun autoon. Sen ne tekee ilmaiseksi toistaiseksi. Se on hyvä. Joo. Black Smoke 26. Muista se. Kiitos. Se oli honkajokilainen ruohonleikkuri. Mitä? Että se oli honkajokilainen ruohonleikkuri. Jaa. No pari pyörät, niin kun se ajaa tuolla, niin sehän talloo ensin. Sillä ei ole mitään leikattavaa. Hei, mikä tässä? Ei, kun se on irti. Remmi. Ai, me ei saatu sitä kunnolla. Kato, Daniel. Sä olit mulla silmänä. Niin sä soit No sä sanoit, että sä laitoit sen paikalle. Mä laitoin sen, mutta sitten sä laitoit laturin, niin sä panit sen päin persettä. Ahaa, okei. Okay. Vitsi. Otapa uusiksi. Otetaan uusiksi. Paljonkohan tänne menee? Pannaanko reikä täyteen ja läjä viereen? Joo. Kokeillaanko tikulla? No ei se auto, kun se ei ollut käynnissä. Ei tapahtunut mitään. Se on täynnä. Ei kun tuliko se sitten sivusta vaan? Tuli. No niin, Piuha, otapa uusiksi. Otan uusiksi. Otatko mä löydän täältä sen paikan, mihin tuo sopii. No onko nyt? No, koitetaan. No niin. Viska C. Viskas Koda? Koda, joo. Kaatako se lisää sen? Se kaato joo. Ei. Mitäs laittaa käyntiin? Onko se siis... Toimiikohan tää nyt? No ei se välttämättä tehosta, mutta Teemu on semmoset ranteet, että se ei tarvitse. Okei. Okay. Se on vaan niinku mukavuustekijä. Se käy varmaan ajamassa kerran kierroksen tuolle ja tulee ja sanoo, että ei toimi. Pannaanko tuo käyntiin? No problem.
40 lujempaa entry nyt. Ja mutta se huomas. Joo, se varmaan huomasi. Se otin vähän kulmaakin sinne. Joo. Mitä... Kyllä sillä voi ajaa niinku kilpa-autolla. Varmasti voi. Mitä kävi tai mitä tapahtui tai... Varmaan, en mä tiedä, kun vesiletku tai jotain. Sama Eikö letku vasta? sisäpäästä. Häh? Sama letku nyt tuolta vesitukin päästä. Se on niin hauras se letku, ettei kestä. Jaha. Siellä keitetään vettä. Katsopa suuttimen juurista. Joo, katos. Tää lopetit, kun se tuli. Joo. Mitä muuta? Sinä vähän pidempi väliin. Aika aggressiiviselta sillä saa heittää niinku. Mä kokeilin vielä tuon niinku puolenvaihtoon, kun mä ajattelin, että no kokeillaan nyt oikein, että voiko se niinku heittää kulmaan, että jos karkaa, niin karkaa, mutta ei se on. Se tuntui muuten tosi hyvältä silloin kun mä ajoin, mutta sitten se nopeessa, niin ei vaan sulkia se. Mä luulen, että se saatiin pois nyt se ongelma. Mut sä olit lapualla. Joo, mutta silti se niin puolen vaihossa niin ei vaan niinkö. Mut siinä oli hirveä ero, kun paikallaan yritti kääntää laidasta laitaa. Vaikka oli satasella se, niin se ei vaan kääntynyt. Tuolla kuristuksella se pelaa nyt ihan jees. Siellä porisoo. Se oli ensimmäinen veto, mitä mä kerkesin sulta katsoa, ja näytti niinku, että sä tulet 200 siihen mutkaan. Aika reippaasti. Mutta ensiksi. Joo. On monesti tullut kysymyksiä, että ajako Masters. Ei. et ajaa. Ei. Joo, Aavedista villikorttin oli meininki, mutta Näillä näkymiä ei ajeta. eikö, ei ajeta. Ei ajeta. Ei ajeta. Ei. Kehitys tuo on vaiheessa, niin sanotusti. Mutta siis ei, mä sitä sanon, ihan lupaavaltahan tuo vaikuttaa ja mukavalta ja nopealta ja pystyvältä kaiken puolin. Mutta Tää vaatii aika paljon testejä vielä. se vaatii. Kyllä. Niin ei, meitä ei näy Ahvenistolla. Se vähän harmittaa kyllä, No, mutta, toki joo, mutta- ei voi mitään. Better safe than sorry. Se ei oo tuttu meille. Se ei ole meidän motto, mutta... Ei missään nimessä, mutta Mutta siis oli vähän puhe, että Joo. jos me katsottais joku myöhemmin, eikö Teemu? Vähän myöhemmin kautta niin joku kilpailu, mihin mentäis sitten molemmilla. joo. Tiedä sitten mikä se on, mutta... Jos onnistuu, niin Niin, otetaan nyt vähän lunkisti, ei mennä sekoilemaan sinne. Joo, kerrankin. Joo. Ajaa ainakin yhden. kohta on yksi ongelma vähemmän maailmassa. Niin joo. Tai tupla määrä, kun Mauno rupee soittelemaan sieltä, että no nyt tää ei toimi. Tää tuli nesteen tulos, mä vein 5 minuutin rokkipurnikseen. Joo, mä en tiedä, tarviiko me nyt hirveästi selitellä tuota auton myyntiä, mutta meillä on 4 autoa nyt. Joo, Ja kai se on yksi liikaa. meillä ei miehet riitä, Ei. ei kerätä korjaamaan niitä. Se ei ole hyväksi meidän liiketoiminnalle. Niin tuo nyt menee pois ja sitten me tavoitetaan sitä, että meillä olisi vähän paremmin aikaa keskittyä kaikkeen Joo. olennaiseen. Joo, Uusiin autoihin ja uusiin tuotteisiin verkkokauppaan. joo. Ja nyt saa mulle, kun saatiin tuo auto myytää, niin saa mulle uudet ajokäsit. Et soo. Kyllä. Tuli sen verran tuli massia, että uudet kengät. Mutta otetaanko molemmin puoliksi? Vai? Tuo oikein periaatteessa menisi vielä. Tää rupeaa olemaan siinä rajoilla, että Joo, se on. sanotaan näin, että Tuo ei ole periaatteessa lailla. ei se oo.